anteeksi. Moikkelis, koikkelis vaan kaikille ja tervetuloa mun uuteen videoon. Tänään täällä on muitakin ihmisiä kuin minä. Voitte sanoa nyt jotain. Moi. Tervepä terve. Ja tänään ollaan erittäin ihmeellisen päivityksen parissa. Nimittäin meidän kaikkien tuntema Silverglade Manor on päivitetty. Ja Nalle on ihan iloinen siellä. Sadikki on iloinen. Mutta joo, eiköhän mennä videon pariin. Pahoittelen erittäin paljon, koska tässä videossa on todella paljon kaikkea epäselvää. Ja tää lagaa joissain kohtia aika pahasti. Mutta mä toivon, että tää ei ainakaan hirveästi tätä katselua haittaa. Ja mä toivon, että te nautitte tästä kuitenkin, vaikka tää on jossain kohtia vähän epäselvä. Jatkossa nämä päivitysvideot tulee varmasti olemaan paljon parempia ja selvempiä. Kiitos! Mennään vaan katselemaan päivitystä. Yeah. Jee! Mistä me aloitetaan? Me aloitetaan tästä valtuutetulta. Eli... Hä? Eiku niin joo. Luenko mä tekstin? Sä voit lukea, mutta mä en ikinä lue. Kun nyt kerran olet täällä, Siivota. voisitko hieman auttaa? Hopeametsä Aukion esteratsuskeskuksen tytöt ovat pyytäneet pientä siivousapua. Paronitar on viime aikoina ollut Et pistetään heti siivoa. stressaantunut ja väki haluaa yllättää hänet siistimällä Hopeametsä Aukion esteratsuskeskuksen lähialueet. Miten voisin auttaa? Arvostan innokkuutesi suuresti. Tää silta on uudistunut. Esteratsuskeskuksen johtava tie on jätetty ikävästi. Senkin pii. Roivuturet. Oh my god. Oh my god, hei missä te meette? Kaverit, Oh my god. kaverit. Miksi täällä on näin paljon tarhoja? Jos haluat pysyä apina perässä, niin älä ehkä lue niitä tekstejä. Joo, ehkä mä en lue niitä tekstejä. Miksi täällä on näin paljon tarhoja? Siis. Apua mua ahdistaa. Oh my god! Mä oon järkyttynyt. Täällä on... Mitä? Oh, mä törmäsin. Aki sun kotitalli. Oh my god! Eiku... Täällä on joki. Joo, jee. Maastareita. Ai, Oh my god. missä äijät menee? On upea. Oi. Mä oon tehnyt tehtävät, mutta... Me ja pistetään vaan kattonut tämän siivoa. koko paikan. Ei. Oh my god, tässä on tämmönen koivikluja. Siis... Oh my god. Siis apua, siis tämä, kun tässä ylhäällä on nämä 2 putkitarhaa, niin näiden välissä on tää... Että nämä hahmot niinku pistää mua tekemään. Mä vaan juoksen täällä ja painan kimmeltäviä tähtiä. Apua. Täällä ei oo näitä estekalustoja näissä kentissä, 2 kentässä. Eikö? Ei. Mä en Liikutaan yhdessä. Joo, mulla on tää Jadenan tämä tehtävä vielä kesken, kun täällä on taas niin paljon. Joo. Mistä Paronitar on? Se on täällä samassa paikassa. Jos mä ärsyttää, kun täällä on näin paljon ihmisiä. No jep. Mihin se Aki meni? Siellä se säntäilee. Aki vähän sekoilee, juonut liikaa trippimehua. Joo. Mä tutkailen. Tää video Leppä kertoo. Hei, oikeesti Aki sopii näihin kukkiin, joita tässä vesiputouksen ympärillä Oh my on. god. Tää video Leppä tulee kertoo olemaan vähän. niin sekava. Hei, kaikki Oh koolla. no. Vissiin. Leppä kertoo on vähän trippimehuhumalassa. Ensin se meni tänne puskaan. Mutta... Siis saan mä tehdä tän tehtävän loppuun. Joo. Joo, kiitos. Leppä Kerttu aikoo muuttaa pois täältä. Mitä? Niin, no joo, mutta voi tulla.
Hei, mäkin haluan Voi auton tulla. päälle. Mutta siis tiesittekö, että Sandra opiskelee tuossa se on siis koulu, se ei ole suinkaan kirjasto. Joo, niin se on koulu. Se opiskelee tuolla koulussa katrilliopettajaksi. Mainoskatko. Okei, ootko sä kiinnostunut kenties roolipelaamisesta tai miellyttävästä ympäristöstä? Joo, tuu Stable Hurricaneen. Tää on mun ropetalli ja täällä on hyvä meininki ja hauskoja ihmisiä. Että tervetuloa seuraa Stable Hurricanea Instagramissa. Sieltä löytää linkin perjantaina, kun talli aukee. Pidäpä silmät auki. Moikka! Me voidaan vaikka, jos kaikille käy, niin Sadia vaikka seurata. Ai apua, mitä? Hei, Sadilla on Glubin johtajuus. No niin, totta. No en mä tiedä mihin mä menen. Mennään katsomaan vaikka tarhoja. Kun on ankkajono täällä. Apua, mitä? Aki. Mikä tää on? Tässä on niinku portit. Mitä mä tarkoitin? Tää on aivan ihana. Tässä on portit niinku tänne. Miksi nämä portit on? No, en mä tiedä, mutta tää on ihana. Tää on siis ihana, mutta miksi noi portit on? No raivostutti, koska tuolla tarhassa on jo hevosia niinku valmiiksi. Söpöhevonen. Siis, tiedättekö mitä? Siis tämä Dartmoorin poni täällä, tää on SSOn tekemä, ja tän kuono tai turpa on aidan niinku läpi. Oh. Anteeksi. Joo, Mitä? Siis, arvaa, siis sen. Oh, hei! Ihmästi oikeesti SSO on tehnyt. Ui, Hei, täällä on tytti. Sadi, täällä on tytti. Täällä on pilkkis. Mulle tuli jopa mieli siitä, että jotkut menee talvella pilkkimään ainakin järven rantaan. Senkin. Okay. Tarhat nähty, mennään seuraavaksi kaupoille. Odottakaa mun pelilogoa ja mä en pysy teidän vauhdissa mukana. Sitten täällä on joku vaatekauppa ja täällä on näköjään uusia Pörrökissat. Uijuma, täällä on näitä uusia kamppeita. Näistä villapaidoista on uusia värejä. Onko? Mitä? Apua? Oh my god! Niin onkin tajunnut. Mistä on tullut uusia värejä? Apinan rakkaat. Villapaidoista. Tää valkoinen on ihana. Ei hirveen Sandran tyyliä, mutta aion kyllä ostaa jotkut sitten kun saa rahaa. Ai mistä? Ai näistä lemmikeistä? Ei kun paidoista. Me globaaliin. Mä kävin kattoo niitä jo. Täällä on joku viiksivallo. Tää valkoinen villapaita on ihana. Häh? Uusia meikkejä. Apua. Ei se haittaa. Kyllä katsojat ymmärtää. Ei ymmärrä. Jos pelissä on samaan aikaan ties kuinka paljon pelaajia, miten ne ei ymmärtäisi. Käänny. Itse rauhoitu. Joo. Onks nää uudet hiust? Mitä? Oh my god, mun pitää ostaa Adelelle. Ei. Kun nää on siis... Joo. Ne ei vanhoja hiustyyliä, mutta näytti tosi kivalta, mutta ei kyllä Sarralle tuu, mut silleen god, tälle on tullut Adelen tyyppisiä meikkejä. Yes. Onko? Mä haluan katsoa. Ei tällainen, kun Adelen tyyli on tämmönen tumma meikki. Sitten täällä on nää yhdet yksinäiset vanhat vaatteet. Hieno paikka, oh my god! Nää puut on ihania. Oh my gosh, mä rakastan. Maneesiakenttä. Hei, tosta lähtee joku maastoreitti. No siellä on hetki vähän erikoista, mut sit se on sama taas. Joo, Ei oo siis uusia maastoesteitä. Missä se ranta on? Ranta on täällä. Missä? Au. Seuraa mua. Mä kolahdin. Siis Silvo... Mistä se menee muuten? Se menee siellä kylän ympäri. Ei kun niin joo, vai hitsi. Tänne vai? Joo, seuraa mua. Kentälle esteitä. Maneesissa ei varmaan mitään uutta. Ei. Kentälle esteitä. No. Niin. Sitten tästä alas. Me ihan alas, niin siellä on se ranta ja sieltä pääsee sinne Jasperille. Oh my god. Mitä? On hieno. Se on hienoa. Joo, Okei, tämä oli mitä? siinä kuvassa. Niin oli.
Tää on sairaan hienoa. Ja mitä? Nää puut! Tulkaa kattoo nää uudet puut täällä! Nää syksyiset puut! Nää koivut! Oh my god! OMG, hienot. Tää on niin hienot. Miksei niitä koko goldin täynnä? Mä haluan noita koko goldin täyteen. Tää oli vaan tuon kartanon uudessa. No mutta silti. Oh my god, ulos on tullut pimeä. Hei, mulla ei ole shadereita päällä. No niin. Tuolla on sitten Oh my se, god. siis nyt me ollaan täällä, tuolla otettiin SSO on se Jorvikin tulevia tapahtumia kuva. Missä on se Norikami hevonen ja sitten se joku tyyppä niissä vaatteissa. Sitten tää puutarha. Nalle, sä menit väärään paikkaan, tuu tänne takas tänne. Samalla, että ei mennä näköön sitten. Ei, joo. Eikö mihin mennään? Aki lähtee ihan väärään suuntaan. Aki, minne me mennään oikeasta puolella? Muistuttamaan. Toi on uudistettu! Sä vois tehdä sirklen. Sirkleharja. Mitä? Tää puutarha. Oh my Siis god. tässä! Miettikää. Ai, täällä on tää viinikellari. Missä te nyt ootte? Me ollaan täällä Tai viinikellarilla. siis kyllä mä näin mihin te menitte, mutta sille... Sitten tuolla- Älkää karatko ihan kun mä käyn vielä kattoo teidän toisen paikan. Siis viinikellarilta pääsee tänne Paronittarelle polkua pitkin. Ui, Oh ui. my god. Tai tietä. Voidaanko käydä kattoo se polkutie-homma seuraavaksi? Joo, ottakaa mä tuun. Polkutie. Ei oo, mäkin tuun, koska... Oh my god, nämä putket on uudistettu. Ne ei oo enää sellaisia isoja mötiköitä. Vaan ne on tällaisia siroja. Ei, mä juoksen Sadin perässä. Jessi. Täällä. Nyt mä juoksen Sadin perässä. Oh, Sadi kuoli. Joo, mä... Mutta Löytääkö se siis Jessi? Tää on ihan sairaan hieno päivitys. Mä en nyt oo ihan varma tästä yhdestä puusta täällä. Tuossa on tuo NPC-tyyppä. Oh my god. Mä luulen, että ei oo. Ei ookaan, se oli kyllä oikea ihminen. Missä te ootte? Me ollaan täällä kohta juoksemassa polkutielle. Mille polkutielle? Sille, missä sanoit, että pääsee Paronittarelle. Hei saatan nyt. Siis Aki, pysähdy Aki! Joo. Katso tätä puuta. Mitä puhuta? Hän leijuu. Se näyttää sipulilta. Voidaanko mennä kattoo sitä sipulipuuta? No, tulkaa viinikellarille. Mä oon viinikellarilla Sadin kanssa. Täällä sit Jessikin on tässä. Täällä joo. Oh my god. Siinä. Mikä leijuu? Sipuli. Missä on Siinä. Sipuli. Täällä. Oh my god, sipuli. Ai cool. Mä otan nopea sipulipuun kanssa kuvan. Joo, mäkin otan fanikuvan sen kanssa. Hei, täällä olisi ollut parempi. Tästä tulee videon pikkukuva. Joo, tehdään video pikkukuva. Mäkin haluan pikkukuvan. Tässä näette upeat kuvat, jotka otimme. Lähit sinne. Mä luulin, että Nalle on Sadi. Mä käyn seuraan. No, Nalle. mä tuun. Miten tää oikeesti on näin nopea tää 3 level heppo? Mitä? Lähetän tänne kartanolle. Mä näen sut, Pii. Pysähdy. Stop. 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 No niin. Hei, tässä on NPC-tyyppä. Se ratsastaa mun hevosella. Mulla ei. Missä se Aki vetää? Mä oon Matun kanssa. Me ollaan Matun kanssa täällä Paronittarella. Matun kanssa. Mekin tullaan. Hetkonen, onks Matuki olemassa? Joo. Voitte jo kuvitella. Ai onks Matuki tässä puhelussa? Ei. Mitä? Matu on puhelussa! Mistä lähtien? Mistä lähtien? Miksi mäkään oikeesti Milloin se tiennyt? tuli? Oh my god, Matu. Oh my god, moi Matu. Matu. Kiva kun Matu on sen pää on irtonaisena maan sisällä. Tai siis ei se ole maan sisällä, mutta musta tuntuu, että se hahmo on maan sisällä, mutta se pää on irtonaisen täällä. Se on Matu on nykyään kallio. Oh. Voitko pysähtyä hevonen? Oikeesti pysähdy. Pysähdy! Hei no niin, nyt Matu ratsastaa hyvin. Mennäänkö ottaa toistakin? Eiku?
Katsottiinko me toi kenttä? Ei. Ei. Katsotaanpa se. Brum, brum. On. Tääkin on kopioitu Sepon kenttä. Ei kun ei ookaan. Ei oo. Tää on melkein kopioitu Sepon kenttä. Onks täällä esteitä? Älkää joo, mutta tänne tulee. Joo. Ihan tyymä, että missä ei ole esteitä vielä. Niin Paitsi on. Maneesissa. Niin. Ei voi pitää niin hyvin tunteita. Mä haluan muuten nähdä se uuden, jos Traikussa on kerran uusi toi. Minne sä otat Raikun baronittarelle vai? En mä vielä ota, mä otan sitten johonkin. Ai onks Traikus joku uusi juttu? Joo, vissiin. Hei, täällä nää karsinat täällä Kaadun. missä hevosia myynnissä, niin nää. Oh my god, onko siellä hevosiakin? On. Oh, mä en tiennyt. Täällä on nykyään harjon vaihtopiste. Samat mitä Vinellä aikaisemminkin. Mä katsoin, että täällä on Perseronit myynnissä. Haluan En- tämmösen rikkuun hevosen. Miksi musta tuntuu? Anteeksi mitä? Nää enkut pukaa, tai tää enkku pukaa ihan pikkasen vaan. Sen Hei, toiselta katsotaan puolelta samalla. se Harri on toiselta puolelta semmonen pitkä ja kakkoskyni hevosen näköinen, mutta sit toiselta puolelta se on semmonen normaali. Hei, täällä on Tinkku ja Tintti ja Rolex. Nyt tulee päivitysvideo samalla näistä hevosista, koska mä en oo tehnyt näistä päivitysvideoa. Ostaks se sellaisen? En. No en mäkään. Ei mulla ole varaa semmoseen. Sadi on liian köyhä tähän, lahjoittakaa Mutta- Sadille rahaa. Mutta on kiva, Mulle että on tulee vähän Sleisteluraa. erilainen, kun kaikkialla on samanlaiset. Niin, jos jokaiselle tallille tulisi omat tämmöset. Se olisi niin... Varmaan tulee. Mitä? Apua. Me istutaan yksikseen Nallen kanssa täällä. Nyt kyllä tulee ystäväkutsu. En oikein nyt kyllä hyväksy ystäväkutsua. Mä hyväksyn. Tuli taas samalta tyypiltä ystäväkutsu. Tää on spämmiä. No niin. Mennään nyt sinne, missä Akian alla on. Joo, täältä tullaan lagisella hevosella. Tiedättekö, kun mä menin tästä ohi ja just silloin kun mä menin ohi, niin mä kuvittelin tähän metsästäjät istuu, mut sit mä en ajatellut sanoa siitä mitään. Kuvataan tässä uusi pikkukuva sittenkin. Joo. Istuakin päällä. Oho. Mä istun matun päällä. Ei, kuka istuu mun päällä? Minä. Jotkut voi mennä tonne päätyyn. Hei, mihin mä meen? Mulla ei ole paikkaa täällä. Ei. Tuolla mun vieressä on. Tässä Nalle on. Nalle Kattokaa lähti jyrkänteeltä alas. Oh. Ei! Ei! Älä! Ei! Oh my god, se liuku tonne. Varokaa. Ei! Tää yksi tyyppi vaan laittoi tänne Jessekin tippuu. kysymysmerkkejä tänne sanot chattiin. Sistä. Jos näet tän videon, niin tässä sulle selitys, okei? Okay? Ei kun, oho, ei mulla ole edes kuvaus päällä, ihan sama. Takaisin. Oh. No ei sitten. Tää chat ei anna mun kirjoittaa. Mutta jos näet tämän minun videoni, niin me otettiin pikkukuvaa. Missä mun hevonen vetää? No, en mä tiedä. Ei se on täällä. Matuja. Täällä! Tai siis poni. Hei, toi Dina on tossa, se huomaa näkee. Hei, minne piilähti? Onko meillä vielä? Piilähti. No, lopetus. Ei. Lopetus. Joudun lähtemään. Jaa. Okei. Hei Bye hei. Yes. Bye bye. Hei. Minne mennään lopettaa video? Mä etin. Okei, kiitti kun katsoit tämän videon, vaikka tämä saattokin olla vähän sekavaa. Ja toivottavasti sä menet kattoo muitakin mun videoita. Ja kiitos tosi paljon metsästäjille, kun oli mukana. Ja mä linkkaan kaikkien kanavat, joilla on kanavani tonne kuvaukseen. Mutta tällä erää se olisi moikka!